Helsinkiläisetkin haluaa nyt opiskella meiltä, että miten tämmöinen suun terveydenhuollon malli toteutetaan. Meillä on pilotoinnissa kotisairaalatoimintaa, joka on yhteinen erikoissairaanhoidon ja perusterveydenhuollon kanssa. Ja perusturvassa palveluja tuotetaan meillä muun muassa monituottajamallilla. Jyväskylä on ollut Suomen parhaita palvelusetelien tuotteistajia ja käyttöönottajia. Hän on tulossa tänne ja ajatus on nyt se, että annetaanko vähän aplodeja Juhalle. Juha on kova poika, kun hän tein. Ja Annika Saarikko on nyt paikalla. Terve Annika. Otetaan tässä ihan lyhyt pieni haastatus Kuopion Juhan kanssa. Miten jälkeen sinä olet ehdottomasti tavata kansalaisille tässä kävelyn kadulla? Sieltä on ihan etsäkkään, että mitä sinä mieleen teki työskennellä? Mitä tällainen tuntuma on tässä kaupassa? Tämä tilanne on tällä hetkellä parempi, mutta ei siinäkään vielä hellittää voi, eli tehdään töitä, varsinkin tuolla Euroopan tasolla koko ajan. Ihan pakko, koska aika on tosi vähän tälle keskustelulle, että pääset tuonne yleisen pariin. Kysyä semmoinen kysymys, että kun sä oot tullut tunnetuksi itse nikkaroimistasi apuvälineistä, joilla sä ikään kuin väännät rautalangasta politiikan prinsuumapeja. Sä olet esitellyt kakkaran silloin aluksi ja sit sä oot esitellyt kellon. Mitä se Suomen kello näyttää tällä hetkellä? Joo, tässä kellossa oli kuvattuna se, että mikä meidän niin kuin henkinen tila Suomessa on. Ja kyllähän me valitettavasti ollaan nyt oltu semmoisessa apatian tilassa. Eli se kello on näyttänyt siellä kuudessa siellä alhaalla.
viisari, mutta mä uskon, että me ollaan nyt yksi napsu siitä siirrytty eteenpäin kohti sitä luovuuden tilaa. Mä sanoisin, että kello on nyt 7 tässä Suomen kellossa ja kun vaikeita päätöksiä on saatu tehtyä ja mä uskon, että nyt kun viime vuoden lopulla saatiin käännettyä talouskasvu plusmerkkiseksi ja se kasvu on jatkunut tänä vuonna ja ennuste on, että tänä vuonnakin kasvua on, niin meidän pitää vaan saada kiihdytettyä näitä toimia sillä tavalla, että päästään sellaiseen kasvuun, joka rupeaa näkemään sitten myöskin työllisyydessä.